Jennifer Walters on pidätetty. Päästäkseen eroon syytteistä hänen on luovuttava She-Hulk voimistaan ainiaaksi. Työttömänä ja vihaisena hän voi ainoastaan enää koittaa löytää intelligensian jäseniä, jotka hänen yksityisyyttään loukkasivat. Ensiksi hän kuitenkin tarvitsee lepoa ja suuntaa siksi Plonskin tiluksille rentoutumaan. Samaan aikaan Niki jatkaa tutkimuksiaan ja pääsee Hulkingin jäljille hän värvää pukin soluttautumaan inselien salaiseen kokoukseen. Yllättäen kaikki hahmojen tien vievätkin samaan paikkaan. Homma karkaa käsistä niin paasti, että she on lähdettävä sarjan kirjoittajien juttu sille. Siis, mä olen aivan pöyristynyt. Hyvällä tavalla kyllä, mutta silti. Huh, huh. Mikä tapa päättää kausi? Tätä kirjoittaessani en edes tiedä, miten lähteä tätä jaksoa purkamaan. Sen käänne oli niin yllättävä, vaikka samaan aikaan täysin uskollinen lähdemateriaalille ja She-Hulkin hahmolle. Samaan aikaan huvittavaa, mutta myös merkityksellistä kuvausta siitä, kun joku ottaa elämänsä haltuunsa. Erinomainen ja aivan erilainen päätös, mitä MCUssa on koskaan nähty. Aloitetaan siitä, mistä jaksokin. Näämin tämän She-Hulk-version alkuperäisen The Incredible Hulk TV-sarjan introsta. En ole koskaan kyseistä sarjaa katsonut jatkoakaan, mutta voi että mä rakastin tätä kohtausta. Se oli vaan puhdasta hauskanpitoa vanhanaikaisella estetiikalla. The Savage She-Hulk -kohtaus ei edes varsinaisesti tunnu liittyvän tarinaan, vaan se paljastui Jenniferin näkemäksi uneksi. Mutta vilpittömästi olen sitä mieltä, ettei se haittaa ollenkaan. Tällaisen tekeminen puhtaasti huvin vuoksi eräänlaisena genreharjoituksena on täysin sallittua. Uskon alkuperäisen sarjan fanien saavan va tästä hupia, kun minäkin sarjaa tuntemattomana koin sen ratkirjeen mukana aloituksena jaksolle. Tästä jakso sukeltaakin sitten masentavampaan suuntaan. Jennifer Walters on vaipunut pohjalle. Tapaamme hänet samanlaisessa Damage Controlin sellistä, missä Plonskikin sarjan alussa oli. Ja tätä seuraa yhä vain ikävämmät takapakit Jenin elämässä. Hän pääsee vapaaksi, mutta ei saa enää käyttää She-Hulk-voimiaan. Näin ollen hänen menettää työnsä, sillä se oli nimenomaan She-Hulk, jonka Holloway äh, joutuu, tahtoi firmansa kasvoiksi. Työn menetys tarjoaa myös tulojen menetystä, ja näin ollen Jennifer joutuu muuttamaan takaisin vanhempiensa luokse asumaan jakso onnistuu hyvin lyömään Jennyä alas, saaden tätä kannustavan katsomaan, katsojan suremaan ja kiukustumaan yhdessä tämän kanssa. Kirjoittaja Jessica Gao tiimeinen on tehnyt loistotyön saadakseen katsojat sisään Jennin mielenmaisemaan. Ilahduttava tapa kuvata Jennin läpikäymää matkaa on hänen päätöksensä hakea neuvoa Blonskilta. Kaikista ennakkoluuloistaan huolimatta hän pari jaksoa sitten äh, sai kokea vilpitöntä ystävyyttä Blonskin retriitillä. Niinpä on varsin kiva nähdä Chenin suuntaavan takaisin sinne saadakseen tukea. Se näyttää hyvin, että kaikesta voimastaan ja pätevyydestään huolimatta hän ei pidä itseään liian hyvänä pyytääkseen apua toisilta. On kiva nähdä hänet sitten Blonskin talossa vaihtamassa kuulumisia Vrekkerin kanssa. Mieltä lämmittää, miten pitkälle he ovat päässeet sarjan alkuajoista. Tokikaan kaikki ei mene retriitillä niin hyvin kuin toivoisi. Surullisessa käänteessä paljastuu, että Blonski rikkoo ehdonalaisensa ehtoja ja muuttuu yhä abomination-muotoonsa pitäessään erilaisia puheita erilaisille ryhmille. Tarkoituksena hänellä on selvästi voimauttaa ongelmissa olevia miehiä. Tämä puoli totta kai kuulostaa positiiviselta, mutta ongelma on siinä, että hänen ympäripyöreät kannustuksensa päätyvät aiheuttamaan väärän yleisön edessä enemmän haittaa kuin hyötyä. Hänen tämän iltainen yleisönsä koostuu nimittäin intelligensias vihasivuston peikoista nämä saavat itseluottamuksesta saarnaavan Blonskin sanoista validaatiota kierrolle ajatusmaailmalleen, tämän Abomination-muodon kuvatessa heidän voimavantasiaansa. Saapuessaan paikalle ilmaisee Chen totta kai suurta pettymystä Blonskia kohtaan. Ja itsekin jaan tunteen häkellyttävän vahvasti. Olin jo alkanut vakuuttua Blonskin takinkäännöstä. Toki tämä näyttää pitävän näitä puheita ja muodonmuutoksia harmittomana keinona tienata lisää rahaa, mutta omalla tavallaan se näyttää, miten hänen matkansa on ja yhä kesken. Entinen väkivaltarikollinen ei voi vain päättää, mitä sopimuksia tai lakeja hän ei koe tarpeelliseksi noudattaa. Saman aikaan pidän siitä, ettei Blonskista ole tullut täydellistä. Hän on edelleen vahvasti inhimillinen ja näin ollen altis tekemään virheitä. Ja hän tottakai joutuu niistä virheistä maksamaan. Jakson lopuksi hän päätyy näet jälleen selliin. Joskin jakson lopputekstien välisessä kohtauksessa rakas ystävämme Wong saapuu vapauttamaan Blonskin. Tämä pistää väkisenkin spekulaatiomyllyn taas pyörimään. Onko Marvel Studiosilla lisää suunnitelmia Abominationin varalle? Onko aiemmat Thunderbolt-spekulaatiot sittenkin valideja? Hyvin vaikea sanoa, varsinkin kun jakson mullistava loppu saa katsomaan tällaista tulevaisuutta pe petaavia pikkukohtauksia uusin silmin. Jossain määrin se jopa tuntuu vitsiltä, kun sarja itse on raottanut konetta, jonka toimesta näitä pikkukohtauksia luodaan. Puhun totta kai matkasta sarjan kulisseihin. Jaksossa kaikkien hahmojen tiet vievät Blonskin tilalla pidettävään intelligensian inselikokoukseen. Jen ja Blonski ovat siellä tottakai, mutta myös Nikki ja Pug. Koko homman on järjestänyt Todd, kuten viime jaksossa arvelinkin. Ja sitten homma riistäytyy käsistä. Todd antaa itselleen hulkoimat keräämällä She-Hulkin verellä. Sekä Titania että Hulk itse hyppäävät yhtäkkiä paikalle. Vaikka onkin normaalia, että sarjan päätösjaksossa kerätään hahmoja yhteen, tuntui tämä jo liian överiltä. Sen itsekin huomaa tämän ja toteaa, ettei se käy hänelle. Seuraa mieleni räjäyttävä kohtaus. Mainos katko. Ugly -kukea. on laittanut viisat päänsä yhteen meidän leffamedian tekijöiden kanssa ja päättänyt lähettää meillekin vähän näitä keksejä maistettavaksi. Ja on jo, on jo vähän näitä maistellut, että on pakko sanoa, että mm, mm, mm. on siis todella maukkaita kuukeita, tällaisia jenkkityylisiä, ihan, ihan pehmeitä sisältä siis herra jäsas, mä en että keksi saa olla näin pehmeä. Enkä ole koskaan varmaan syönyt ennen tämän tyyppistä, tällaista oikein aitoa amerikkalaista kuukeeta. Suosittelen lämpimästi. Ja kokeileminenkin on todella helppoa nyt, kun Ugly tarjoaa kaikille mun kanavan seuraajille ja muille leffamedian seuraajille 10 prosenttia alennuksen teidän seuraavasta tilauksesta. Eli laitat vain koodin leffamedia sinne uglycookie.fi sivuston verkkokauppaan ja ai, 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 kohta pääset herkuttelemaan kekseillä. Mulla on tästä tämmönen äh, valkosuklaakeksi keksi just menossa ja ai vitsi, on kyllä hyvää. Mm -mm -mm. Ja jos on jostain syystä rahat lopussa, niin pidä silmällä nyt öö, tämän kuun aikana kuvakarju kanavaa, koska voi, voi, hyvin olla, että johonkin näistä videoihin tulee sitten semmoinen pieni arvonta ja katsotaan, jos jollekin onnekkaalle saadaankin lähetettyä oma paketti vähän ugly cookie tai Käy tsekkaamassa uglycookie.fi-sivulta lisää tietoja, koodilla leffamedia 10% pois ja herra kyllä kannattaa, koska hyvältä maistuu. Mm, mm. Mm, mm, mm. Ohjelma jatkuu. Koko sarjan ajan She-Hulk ja Chen ovat puhuneet katsojille rikkoen neljättä seinää huolettomasti. Tämä on myös She-Hulk tuttua menoa, hahmon ollessa klassisesti tietoinen fiktiivisyydestään. En silti olettanut sarjan vievän tätä näin pitkälle. She-Hulk nimittäin murtautuu ulos sarjastaan. Hän hyppää Disney Plus-valikkoon tavalla, joka saa katsojan hetkeksi luulemaan striimin takkuileman. Valikossa hän hyppää omasta sarjastaan Marvel Studios Assembled-sarjaan. Sarjaan, jossa kerrotaan MCU-elokuvien ja sarjojen teosta. Näin ollen She-Hulk pääsee oikeaan maailmaan studiolle ja suuntaa saman tien She-Hulk Atoniot kirjoittajien huoneeseen. Tässä vaiheessa olin kirjaimellisesti sohvani reunalla. En voinut käsittää, kuinka pitkälle Jessica Gao uskalsi viedä She-Hulkin metakerronnan. Hän toi hahmon ulos ruudusta itsensä ja kollegoidensa eteen. Ja homma ei edes jää siihen. Nimittäin kirjoittajat kertovat, etteivät voi muuttaa sarjan päätösjaksoa, sillä siitä päättää Kevin. Nimi viittaa tottakai MCU-tuottajaan ja Marvel Studiosin johtajaan Kevin Feigeen. Niinpä She-Hulk taistelee tiensä läpi turvamiesten Marvelin ison herran puheelle. Mutta yllätyksenä tämä ei olekaan ihminen. Kyseessä on robotti, jonka tekoäly luo algoritmiin perustuvilla kaavoilla hittielokuvia ja sarjoja. Herran Jumala, mitä täällä tapahtuu? Viimeisessä jaksossaan Shihulka Tonyot Law menee näin todella vaikuttavaan suuntaan. MCUn vihajat sekä myös useat fanit usein kritisoivat näiden elokuvien ja sarjojen olevan liian samankaltaisia. Erityisesti lopun taisteluita on pidätet, pidetty itseään toistavina sekä tekstien välisiä vihjeitä tulevina, tyh tulevista tyhjinä mainoksina. Nyt Marvel Studios kuitenkin ottaa osaa omaan pilkkaansa. Tähän voisi varmasti suhtautua kyynisesti, mutta musta ei ole siihen. Ei, mä arvostan sitä, että Kevin Feige antoi she sarjan pilkata itseään näinkin armottomasti. Jakso myöntää osan MCU-kohtaamasta kritiikistä olevan täysin validia. Heillä on oma kaavansa ja jota he noudattavat. Eikä sen tuloksia voi kieltää. Osin me juuri sen tutun tunteen vuoksi elokuviin niin innolla ryntäämmekin, mutta Marvelin maailmassa on potentiaalia vielä enempään, ja joskus kerrotulle tarinalle on parempi mennä toiseen suuntaan, ja tämän vuoksi Jen päättää muuttaa oman päätösjaksonsa. Jennifer Waltersia on koko sarjan ajan käsketty olla jotakin. Bruce halusi serkkunsa seuraavan omia jälkeen. Hollyway haluaa Jenin olevan she muodossa aina töissä ollessaan. Todin kaltaiset miehet halusivat she olevan nätti ja kiltti tyttö, joka ei millään tavalla uhkaa heidän egoaan. Nyt Jen on saanut tarpeeksi kaikesta tästä kommentelusta ja paineesta. Hän on löytänyt oman tapansa olla She-Hulk ja Jennifer Walters, kuten sa sarjan viime jakso antoi vinkkiä. Niinpä hän haluaa myös ja sarjan päätösjakson reflektoimaan tätä. Jen itse päättää kohtalostaan ja siitä, kuka hän on. Ja se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että hän ei kohtaa nyrkkitappelussa hulkattua todia. Bruce ei tule kuonkkimaan Jenin kolmanteen näytökseen. Blonski ottaa vastuun teoistaan ja Matt Murdock tulee takaisin mäiskimään Jenin kanssa. Kun Jen palaa takaisin jakson pariin, on hänen vaatimansa muutokset lähteneet rullaamaan. Aurinko paistaa ja sarja saa onnellisen lopun. Poliisit tulevat hakemaan Todin ja Plonskin pois. Ensimmäinen saa säikähdyksen she ja sitten lupauksen siitä, että raastuvassa tavataan. Plonski taas ottaa vastuun teoistaan, toistaiseksi kuten aiemmin mainittiin, ja lähtee poliisien mukaan. Daredevil saapuu paikalle myöhässä osallistukakseen taisteluun, mitä ei tapahtunutkaan, mutta ajoissa lähteäkseen Jenin kanssa sekseilemään. Pakko sanoa, että jossain määrin tämä lopetus räjäytti tajuntani. ja nimittäin jumiin pohtimaan kanonia ja käytännön asioita. Esimerkiksi mitä siis nyt tapahtuikaan sille she -Hulk mitä tod yritti saada hulkvoimat kesti jonkin aikaa, että käsitin, että kaikki tapahtui juuri kuten näimme. Asiat muuttuivat yksinkertaisesti Shiulkin käytyä Kevinin puheilla. Veri poistettiin sarjasta samoin kuin Hulkin paluu kesken taistelun. Näille asioille ei ole sen loogisempia selityksiä, sillä Chen ei niitä kokenut tarpeelliseksi. Sillä She-Hulk Atoniot sarjassa ei ole kyse kliseisistä supersankarijuonista. Siinä ei ole kyse tappeluista eikä kameoista. Sarjassa on kyse Jennifer Waltersin matkasta itsenäiseksi ja She-Hulk kanssa tasapainossa olevaksi ihmiseksi. Ja sen sarja toteutti. Kaikki muu on vain koristetta kakussa. Mun kakkua voitte koristella positiivisilla ja rohkaisevilla kommenteilla. Mitä ajatuksia teille jäätää käteen tässä sarjasta? Jakakaa ajatuksenne, paine tuonne peukkua, tilannappia ja kelloa. Kiitokset Ugly yhteistyöstä. Tsekatkaa Leffamedia.fi-sivulta muiden arvosteluja sarjasta. Lisäksi nyt erityisesti kannattaa pitää silmällä Marvel Podcast Suomen YouTube-kanavaa. Siellä nimittäin on siistejä juttuja, kuten mun haastattelu tämän jakson ja koko sarjan pääkirjoittajan Jessica Gaun kanssa. Nyt rakkautta ja kunnioitusta kaikille.